Moi, me ollaan Maskun nuorisovaltuustolaisia. Nyt me kerrotaan sulle, miksi just sun kannattaa hakea tänä syksynä nuorisovaltuustoon. Nuorisovaltuustot edustavat kunnan nuoria kunnallisessa päätöksenteossa. Nuorisovaltuustojen tehtävänä on tuoda nuorten ääni kuuluviin, ottaa kantaa ajankohtaisiin asioihin sekä tehdä aloitteita ja kannanottoja. Tämän vuoden NUVA on toteuttanut paljon erilaisia asioita. Kiusaamiskysely yläkoulun oppilaille sekä tukea nuoren kasvatukseen, hyvinvointikysely huoltajille ja näiden kyselyjen vastausten pohjalta on järjestetty huoltajille voimavaraluento ja oppilaille väkivallan vastainen luento. Lisäksi ollaan järjestetty ulkoilmaleffa nuorille ja hankittu Kurittulan koulun pihalle aloitteen pohjalta grafiittiseinä. Mun mielestä NUVassa on, että se tuntuu hyvältä auttaa muita nuoria ja myöskin mä saat uusia kavereita meidän kokouksista. Ehdolle voi asettua ajalla 30. lokakuuta - 13. marraskuuta. Ilmoittautumislomakkeen löytää silloin osoitteesta www.masku.fi/ilmoittaudu. Myös paperiversioita on saatavilla Maskun pääkirjastolta kyseisenä aikana ja ne tulee palauttaa suljetussa kirjekuoressa 13. marraskuuta kello 15 mennessä Kunnanviraston ovesta löytyvään postilaatikkoon.